Tervehdys! Sitä kovasti puhutaan, että Suomi on hyvinvointivaltio ja kasvua tavoitellaan. Katsotaanpa nyt, mitkä asiat meillä Suomessa ovat viime vuosina kasvaneet. Ensinnäkin on kasvanut ihmisten eriarvoistuminen. Suomalaiset ovat vaarassa jakaantua yhä pahemmin ja pysyvämmin kahteen ryhmään, hyväosaisiin ja huono-osaisiin. Suoranainen köyhyys on lisääntynyt. Erityisesti lapsiperheiden aseman kehnous on kasvanut. Ja sairastavuus on lisääntynyt. Tämä on sellaista kasvua, josta minä en pidä. Kyllä tulonsiirtoja pitää kohdistaa heikosti toimeen tuleville nykyistä enemmän, erityisesti lapsiperheille. Työ ja työllistyminen ovat avainasemassa. Jokaisen kansalaisen täytyy saada kokea olevansa tärkeä ja aktiivinen osa kansantaloutta ja yhteistä hyvinvointia. Pitkäaikaistyöttömien työelämään pääsemistä on tuettava. Ei sosiaalinen työllistäminen ole mitään tempputyöllistämistä. Sitten on vielä yksi asia, joka on saanut Suomessa osakseen kovastikin kasvua. Valtion velka nimittäin. Siinäkin on kasvusuunta, joka pitää saada taittumaan. Säästöjä tarvitaan ja verotuksen muutoksia, mutta vähäväkisiltä ei niissä talkoissa enää saa leikata. Päinvastoin. Veroja tulee maksaa maksukyvyn mukaan. Uusia tulonlähteitä valtiolle löytyy pääomaliikkeiden verottamisesta. Valtion tuottavuusohjelmia tarvitaan, mutta ne eivät voi olla kaavamaisia irtisanomisohjelmia. Valtion ei tule siirtää tehtäviä kunnille, ellei se osoita niiden hoitamiseen tarvittavia määrärahoja.